Ei kun hyvää huomenta, hyvät kanssaihmiset. Mitäs sitä tänään? Elikkä tänään on maanantai toinen ensimmäistä eli toinen tammikuuta. Minun pitää tänään soittaa työkkäriin ja hammaslääkäri aika pitää varata, kun on hammaskippenä ja olen valvonut koko yön, se varmaan näkyy. Eipä mitään sen kummosempia. Emäntä nukkuu vielä. Siskolona kävin tuossa yöllä, sai aika pahan epilepsiakohtauksen ja mitäs muuta tässä. Kävin kaupassa tuossa aamulla ja niin, mulla ja musiikki soimman taustalle näköjään. Tähän se poikkeen tuolta. Niin, no, yöllä sain tehty jopa toimivan setupin VCMT:hen, mutta se edelleen lämmetessään vuottaa alleen jonkun verran. En vaan yksinkertaisesti ymmärrä, että mikä siinä on. Kaikki tiivisteet on tähän vehkeessä vaihtanut ja se vaan vuottaa allen. Mie on nytten 10 kappaletta, siis 10 kertaa 2 koilia vaihtanut tähän ja pumpuloinut tämän uusiksi varmaan sen ainakin 20 kertaa sekä Pekonilla, Demonilla että Smokin tämmöisellä ihan pulipumpulilla, mitä tuli tuon TFV8 RPA mukana. Ja se on toiminut tähän mennessä parhaiten, Smokin pumpuli. Uskokaa tai älkää, mutta se vaan toimii tässä vehkessä. Annut vaan, että tää joka setupilla kusee alleen. Eli 024 ohmia ja 115 wattia. Semmoset lukemat on nyt ja eikä nyt 6 mg on niksaa, niin ei oikein enempää. Toinotan laittokka. Tänään pitää tehdä litkuja tilata makuaineita. Ei polta enää kiinni. Hyvä maku tulee ihan ja annetuanpa just pyyhin tämän, niin jo näkyy kirkasta tulee tuolta alaosan välistä vuottaa. Ja tarpeeksi pitkin kun imeskelläni niin vallu jo näpeille. Ei nyt vielä toistaiseksi. Mutta joka tapauksessa tekee sen jossain vaiheessa. Et saa olla pyyhkimässä jatkuvasti. En tiedä mikä sinä mahdollisesti voisi olla. En tiedä tämän päivän suunnitelmista yhtään, mitä sitä tänään tekisi. Niin ja tietysti hyvät uudet vuodet kaikille. En mitään uuden vuoden videota tullut tehtyä tuossa sen kummasemmin. Käyttiin emännän kanssa kahtomassa kaupungin ilotulitus, joka oli tänä vuonna yllättävänkin hyvää, johon oli jopa panostettukin jonkun verran. Ja oli tosi mukava käydä emännän kanssa kahtomassa. Ja naapurin porukka änki mukaan tarvitti kyytiä sinne kahtomaan. Mutta ei kai siinä sen kummemmin. Mutta oli mukava käydä ja selvinpäin totta kai. Ja no, naapurin porukka nyt oli vähän päässä, mutta itse olin selvinpäin emänän kanssa. Ja eipä siinä
Tuossa soittelin jonkun aikaa kitaraa äsken. Toivottavasti ei heränny siihen. Pikkusenhan tuo niin kuin väsyttäisikin, mutta tää aika on vaan taas tähän vähän tämmönen, kello on 9 aamulla, niin ei oikein kehtosin nukkumaankka enemmän. En tiedä mitä sitä oikein tosiaan tänään kehittelis. Vähän tyhjä pää, kun ei ole nukkunut. Viime yönä tein yhden jakson taas Black Messaa eteenpäin. Se on ladattu jo ja se vähän päättyi silleen, että se ei oikein... Vähän semmonen kohta, että tuo Black Messa on siitä vähän vaikea, että kun HL1 on pelannut varmasti ainakin sen 20 kertaa läpi, niin tuolla uudella moottorilla kun pelaa, niin no, ei noita paikkoja, niin kuin osa on täysin tunnistettavissa, mutta osa paikoista on niin kuin, että häh, missä mie nyt on? Ja niin kuin serkkupojen kanssa pelattiin HL1 Source läpi, tai serkku pelasi ja siitä on videosarjakki. Käykkää kahtomassa ihmeessä, jos kiinnostaa. Siellä on huonoja vitsejä ja naurattaa kovastikin. Mutta niin siinä vielä tunnistaa paikat. Kuitenkaan Sourcen moottorilla sinällä ei se grafiikka ole mitään kummasta. Et siis siinä on lähinnä vain vesi on paremman näköistä ja onkohan siinä mitään muuta eroa tässä HL Sourcessa. Eipä lähinnä, siinä on se HD-paketti vaan asennettuna ja tosiaan vesi on paremman näköistä. En mene muista mitä kaikkea muuta siinä oli, mutta siis Black Mesa on projekti, jossa on kokonaan muutettu HL2 moottorille, jota on aika rankasti niin kuin paranneltu vielä HL2 eteenpäin. Joka on minusta sinällä jännä, että niin kuin me mainihin Black Mesan ekassa jaksossa jo muistuttaakseni vai oliko toisessa, että minusta Black Mesa näyttää jopa paremmalle kuin HL2 itsessään. Tai Karrysmodia tullaan pelattu jonkun verran, niin sitäkin paremmalta näyttää Black Mesa. Siihen on niin kuin ihan oikeasti panostettu siihen peliin. Sen kyllä huomaa. Niin suosittelen kokeilemaan, jos ei muuta, niin ja HL1 tykkää, niin se on vaan siinä tosiaan paikkoja et tunnista. En minä ainakaan. Ja mainihän sen kyllä monta kertaa pelatessakin. Ja se vähän loppui se jakso nyt, tää viimeisin neljäs jakso, silleen, että on vähän ansassa, en oikein niin kuin tiedä yhtään mitä pitäisi tehdä, kun en muista paikkaa, että mikä siinä oli homman juoni. Niin ne on vähän silleen, mutta katsotaan kunhan seuraavan jakson teen, niin mitenkä se oikein männö se homma. Niin. Eipä katsota tänään mitään kummosempaa. Nyt tulee tehty sitten, että kaupassa pitää käydä jossain välissä. Varmaan jotain leffaa katella. En tiedä, varmaan soitella jossain vaiheessa vähän lisää. On tuo innostus vähän niinku palannut takaisin jo. Tai taas, sanoisinko näin. Että on nyt uudet kielet ja mun tuo toinen kitara ja tuolle, niin en tiedä. Ei tosiaan kyllä niinku sen kummosempia
ajatuksia on muuta kuin, että hyvää uutta vuotta tosiaan kaikille ja muistakaa olla kiltisti ja unohtakaa se tupakan polttaminen, siirtykää noihin höyryvähkeisiin tai sitten vaan lopetatte sen tupakoinnin. Mut höyryvähkeet on hyvä alku ainakin siihen, että itse en oo ihan kokonaan röökistä luopunut, vaikka tuota höyrykulttuuria, sanoisinko näin, niin on jo varmaan lähemmän 3 vuotta takana tällä hetkellä, että 2 tai 3 vuotta, niin ei oo niin kuin päässyt vielä kokonaan röykistä irti, että ei se vaan niin kuin kaikilla toimi sillä tavalla. Hyvin pelaavaa, ei maistu ollenkaan niinku pahalle. Makuahin riittää ja tää jopa vikkaa kunnolla. Ainut vaan tuo vuotaminen. Miten pitäisikö minun kehitellä tuonne joku lappuvälli, että joka kerräis tuon joku rätin palanen laittaa tuonne. Hyvin höyryvää. Siellä on nyt tosiaan 8 kieppiä. Mitähän klapton niin se nyt oli? En nyt muista, mutta 8 kieppiä klapton niin molemmin puolin. Eiku 7 tai 8 kieppiä. 4,5 millisellä reijällä ja smokin pumpuleilla. Ja tosiaan nyt se jopa niin kuin toimii oikeasti hyvin. Että aikani säätelin kyllä niiden koilien kanssa, että sain ne mahtumaan ensinnäkin sinne ja toiseksi, että sain ne suoraan ja lämpimän tasaisesti, niin nyt se pelaava. Tää varmaan tässä kahvit vie sänkyyn tuonne ja sen semmoista ja sanon vielä kerran, että uusi vuosi ja uudet kujet, että sieltä alalta löytyy Twitter, Instagram ja Facebook-linkit, saa käydä katsomassa ja kommentoimassa totta kai. Peukut ylös edelleen, että pääsis röykistä irti, pääsis muutenkin röykistä pääsis irti ja parempaa videoja ja niin edelleen. Ja tosiaan toverilta tilata litkuja ja en tiedä tilaanko muualtakin. Luultavasti tilaan myös muualta, vähän riippuu. Ilmoitella ja muista tilata kanava, jos se yhtään sieltä tuntuu. Minä päivittelen tätä setuppi koko ajan ja mulla on itse asiassa tuossa pöydän alla semmonen juttu, että siitä minä puhun sitten seuraavalla videolla ja näytän vähän juttuja ja mutta jätetään se seuraavaan kertaan.